Thai Babes ennen tämän illan peliä 3%. Nelikon saa kunnian iskeä kotijoukkueen ensimmäiset pisteet tänään, niin ensimmäiset pisteet Gustafssonille. Sisään Luukko riistää pallon Stroudilta. Ja niinkö alkaa näyttää siltä, että Kouvojen eväät on syyn. Vastassa Aikweki. Stroud taka 30 aikana. Niin paljon vahvempi kyllä on kotijoukkue. Kristerin kädet vastassa, pallo sisään, Luukkonen postissa, Arni Korki. Aido. Aikweki. Weki punnertaa ja nostaa kaksi edelleen sitten Gustafssonille. Pallo sisään maan kautta Aikwekille. Weki pyörättää kyllä näyttä. Berry. Aikweki. Rootekoodin kolmoset tänään 4/7, prosentin ollessa 50. 7 ja Tuukka Härsälällä 3/5, prosenttia ollessa 60.